Jos sulla on kipuja tai jonkinlaisia rajoitteita reiden sisäosassa, nivusissa, tuntuu siltä, että suunnanvaihdokset, painonsiirrot, jalan nostot ynnä muut on haastavia, niin tällä videolla mä näytän sulle kaksi harjoitetta, toinen kahvakuulalla, toinen movement stickillä tai jollain vastaavalla kepillä. Ja näiden avulla sä pystyt palauttamaan sitä kykyä liikkua siinä asennossa, tuottaa voimaa maata vasten, eli luodaan tilaa ja pystytään tuottamaan voimaa siinä asennossa. Katsotaan, miltä nämä harjoitteet näyttää. Ja tässä ekassa kahvakuulaversiossa mulla on nyt tässä tämmöinen pieni lauta korokkeena. Kuitenkin semmoinen se asento tälle jalalle, että mä saisin tämä jalan sisäosan, eli kantapään sisäosa ja sitten tämä isovarpaan päkiä, niin ne olisi molemmat lattiaa vasten. Jos ei ole lautaa tai tuntuu muuten paremmalta nostaa kevyesti seinää vasten, niin se voi toimia yhtä lailla. Ja nytten asento, leveys, semmoinen ehkä puolitoista kertaa oma perus seisontaleveys, eli tästä perusasennosta vie sen jalan vähän kauemmaksi siitä. Ja nyt jos kokeillaan ensin ilman kuulaa, niin tätä voi ajatella vähän niin kuin suorin jaloin maasta vetona. Eli nyt mä lähden työntämään vahvasti lantiota taaksepäin. Mä painotan tai vien painoa enemmän tälle jalalle. Ja mä ajattelen, että tämä jalan sisäosa painuu voimakkaammin maata vasten. Toisin sanoen syntyy sisäkiertoa, kun mä lähden laskeutumaan alas. Ja vaikka tämä puoli on suhteessa enemmän ulkokierrossa, koska mä oon vienyt sitä tänne loitonnuksen suuntaan, niin sielläkin tapahtuu vähän se sisäkierto. Nyt kun otetaan kahvakuula käteen, niin otetaan se vastakkaiselle puolelle. Eli tämä jalka on ikään kuin se pääjalka, niin vastakkaiselle puolelle nyt sitten se paino. Ja mä lähden täältä tekemään se suorin jaloin maastavetoa, vien kuulan sinne hyvin lähelle tai jopa ylitte. Ei nyt ehkä kannata ihan siihen päälle tiputtaa, mutta kuitenkin sinne niin sanotusti pääjalan suuntaan. Paino ei kannata olla hirveän raskas, vaikka pystyisikin tekemään vaikka 100 kilolla, niin ota joku suhteellisen kevyt vastus, jotta siellä kehossa pystyy tapahtumaan sitä pientä kiertoliikettä. Puhutaan niin sanotusta relatiivisesta liikkeestä. Ja nyt kun liikemalli on hallussa, niin otetaan hengitys mukaan. Täällä yläasennossa keuhko täyteen. Eli ulos hengityksellä alas, sisään hengityksellä ylös. Viisi, 10 toistoa, 2-4 kierrosta, eli sarjaa tehdä molemmille puolille. Kannattaa aina välissä testata, esimerkiksi jos olisit nyt kylmiltään kokeillut, että miltä tuntuu jalan nosto sinne sivulle tai joku sivukyykky, niin katsot vähän, että miltä tuntuu tämän setin jälkeen. Jos tuntuu paremmalta, hyvä juttu, otetaan heti käyttöön. Ja katsotaan vielä se seuraava harjoite, joka tehdään sitten movement stickillä. Mä opetan itse asiassa muutamankin eri variaation tästä liikkeestä ja lähdet sitten pikkuhiljaa totuttaan itseäsi tähän. Jos ei sulla ole movement stickiä, sä voit kokeilla jotain ihan normaalia keppiä, mutta täytyy huomioida, että se on hyvin erilainen tehdä näitä harjoitteita, jos ei siellä päässä ole tämmöistä pyörivää kumipalloa. Eli se pyörivyys on monessa näissä harjoitteissa hyvin tärkeä osa. Mutta kokeillaan liikettä niin, että otetaan vasemmalla kädellä sieltä pallosta kiinni. Toinen käsi tulee sinne varteen ja se voi olla vähän alempanakin. Ja nytten nostetaan ikään kuin sisempi jalka irti maasta. Ja lähdetään täältä nytten oman kyvyn mukaan laskeutuun alaspäin. Se ei tarvitse mennä hirveän syvälle nyt alkuun. Tietysti jos pääset pohjaan saakka, niin hyödynnetään aina se täysliikelaajuus, mitä sulla on käytettävissä. Mutta nytten, kun me tehdään tätä yhden jalan kyykkyä, toisin sanoen,
mä pyrin laskeutumaan vähän täältä, että mä olisin tätä sivulta päin tulossa sinne alas. Mä vastustan, eli jarrutan sitä liikettä. Ja sitten kun mä lähden työntämään ylös, niin mä tuun nyt vähän korostetussa sinne jalan sisäosan varaan. Jos kaikki tuntuu ok, niin se jalan ulkosyrjä voi jopa vähän irrota. Mutta se vain silloin, jos kaikki tosiaan tuntuu hyvältä. Alas ja ylös. Kevennetty versio. Kaikki tehtäis vain maltillisemmin. Pienempi liike. Ei edes välttämättä lukita polvea, eikä missään tapauksessa tulla ihan tänne. Ja sitten siitä vaiheittain. Kokeillaan tietysti molemmille puolille, miltä harjoite tuntuu. Lähdetään aina kevyestä liikkeelle, testaillaan. Ja tässä on hyvä opetella hyödyntämään ylävartaloa. Molemmat kädet, kun on siinä stikissä, niin hyödynnetään niitä. Näin. Jos kaikki tuntuu edelleen hyvältä, ehkä olet tehnyt jo muutaman kerran näitä, niin voidaan kokeilla tätä viimeistä variaatiota, jossa me sitten lisätään vähän sitä keskivartalon kykyä, tukea asentoa ja tulee myös vähän sinne hartiarenkaalle, olkapäille, käsivarsille lisätyöt. Katsotaan miltä tämä viimeinen variaatio näyttää. Lähdetään samalla liikkeelle alas. Nyt me tullaan vähän niin kuin tankotanssin Iron X-asentoon, nostetaan polvi tuonne kyynärpäähän tai sinne kohti ja alas. Kaikki liikkeet, mitä mä oon tällä videolla näyttänyt, tulee aina pystyä skaalata itselle sopivaan tasoon. Käytetään niitä liikelaajuuksia, jotka tuntuu itselle hyvältä ja on ylipäätänsä käytettävissä. Ja se liikkeen tempo, vauhti, on syytä aina lähteä sieltä hitaasta liikkeelle, mutta ajan kanssa tuoda sinne vaihtuvuutta, ettei tehdä liikkeitä aina samalla tempolla, samaan rytmiin, vaan sillä tulee erilaisia suunnanvaihdoksia, liikutaan nopeasti tuonne, tullaan hitaasti takaisin, tai liikutaan hitaasti ja tullaan nopeasti takaisin. Nämä vaihtuvuudet on tärkeä osa kokonaisvaltaista harjoittelua. Jos me halutaan kehittää liikkuvuutta kokonaisvaltaisesti niin, että tulipa mikä tahansa tilanne vastaan siellä arjessa, urheilulajeissa, niin meidän keho on fyysisesti kykenevä vastaanottamaan se kuormitus, mikä siitä syntyy, ja sitten ratkaista se tilanne tavalla tai toisella. Kokeillaan näitä kahta liikettä. Jos tuntuu hyvältä, ota ne heti käyttöön. Voit kommentoida tuonne alas kommenttiosuun, miltä susta tuntuu. Ja jos syntyy kysymyksiä, niin ei muuta kuin kysymyksiä sinne, niin mä pyrin vastailemaan niihin aina tarpeen mukaan.